Moikka! Me ollaan täällä Hurjaruutissa katsomassa naiskloonifestareita. Just on alkamassa Stacey Saxin I Shit Diamonds. Me ollaan täällä sen takia, koska meidän mielestä nauru on ehdottomasti paras lääke kaikkiin vaivoihin. Joo. Ja me taas vähän mietittiin, että miksi klooneria tarvitaan ja miksi se on niin hienoa. Niin, kloonit on mahtavia tyyppejä sen takia, että ne heittäytyy ja irrottelee ja laittaa itsensä peliin ja laittaa itsensä likoon ja kaikki ihmiset vähän niin kuin nauraa niille, mutta lopulta ehkä se klooni on kuitenkin se tyyppi, joka nauraa kaikille muille. Ja me ollaan täällä, mennään kohta kattoo ja sillai. En mä keksi muuta sanottavaa. No niin, me tultiin nyt esityksestä ja jälkitunnelmista täällä ollaan. Oli aika raadollinen esitys ja erittäin feministinen show. Siis kaikkein vaikuttavin kohta tässä esityksessä oli varmaankin ihan lopussa, kun Stacey Sax repäisi viikset huuliltaan ja veti housut nilkkoihin ja omana itsenään sitten kertoi oman tarinansa yleisölle. Ja sen verran vaan tästä showsta sanon vielä, että oli erittäin vaikuttava esitys. Aivan upea roolisuoritus Stacey Saxiltä, joka Zimbabwen sisällispolitiikan pisti täydelliseksi farssiksi. Muun muassa arvosteli homoseksuaalien asemaa ja yleisestikin politiikkaa. Sai koko yleisön nauramaan todella rankille asioille. Mikä on parempi tapa käsitellä vaikeita asioita? Joo, me täällä Jaga Connectionissa ollaan aivan samoilla linjalla Stacey Saxin eli ronskia otetta peliin vaan, naiset. Kyllä. Ja ronskisti vielä vaan. On 2 päivää jäljellä kaapelitehtaalla näitä klooneria esityksiä. Naiskloonifestivaalit kyseessä siis, joten menkää ihmeessä Sankoon joukon vielä katsomaan ihana tilaisuus. Nämä kantaa ottavia esityksiä on vielä luvassa. Joo. Noniin. Nostetaan hattua ja toivotetaan hyvää illanjatkoa. Hyvää illanjatkoa kaikille. Moro!